Sitten päästään taas ohjelman pariin. Mikä ihmeen reko? No kohta kuulette, kun siitä meille kertoo Päivi Töyli, projektipäällikkö Helsingin yliopisto Ruralia-instituutti. Annetaan Päiville raikuvat aplodit. Rekorengas, se on varmasti monelle tuttu, mutta ei välttämättä kaikille, niin kerro mistä on kyse. Jos ihan lyhyesti lähtee liikkeelle, niin se on suoramyyntitapa tai konsepti, jossa tuottaja ja kuluttaja kohtaa. Eli se mahdollistaa tämmöisen aika joustavan tavan ja sitten toisaalta, että kun siihen liittyy, että kohdataan yhdessä paikassa, niin voi sitten kohdata monta tuottajaa kerralla ja ostaa tuotteita kerralla ja kuluttajalle se on helpompaa kuin lähteä sitten ajelemaan vaikka pitkin maakuntaa autolla. Eli kuluttaja ja tuottaja kohtaa, mutta missä he kohtaa? No he kohtaa oikeastaan kahdellakin tapaa. Eli ensin nämä tuotteet tulee tilattavaksi Facebook-ryhmiin, missä nämä rekorenkaat toimii. Eli tämä on niin kuin Facebook-alustaa hyödyntävä ja siellä on jokaisella rekorenkaalla oma alusta. Ja sinne aina sitten tulee seuraavaa tilaisuutta ennen, niin jokainen tuottaja voi käydä ilmoittamassa, että mitä tuotteita heillä on tarjolla ja millä hintaa. Ja sitten kuluttajat, jotka siinä samassa ryhmässä on mukana, niin voivat sieltä sitten käydä tilaamassa tuotteita. Ja sitten kun koittaa se rekojakopäivä, joka sitten on esimerkiksi täällä Seinäjoella 2 viikon välein, tai sitten se voi olla pienemmissä rekoissa niin vaikka kuukauden välein, niin siellä sitten tapahtuu se varsinainen myyntitapahtuma, eli tuotteet vaihtaa omistajaa, eli kuluttaja käy sitten maksamassa ne, mitä on tilannut, ja tuottaja on siellä paikalla, tai ne kaikki tuottajat, jotka siinä jaossa on mukana, niin on siellä paikalla sitten tuotteidensa kanssa. Eli puhuit, että omassa rekorenkaassa, niin kuinka iso alue on yleensä yksi rekorengas, ja jatkokysymyksenä, että muistatko montako rekorengasta löytyy Suomesta? Se vaihtelee, että minkä kokoisia rekorenkaat on. Eli se perustuu siihen, että on joku paikka, missä on se jako, eli missä sitten kohdataan. Ja täällä Seinäjoella se esimerkiksi on nyt toi Päivälän Sittarin parkkipaikka, eli siellä on sitten tämä jakotilanne. Ja muistelisin, että Seinäjoen rekorenkaassa on varmaan 13 000 jäsentä tällä hetkellä. Ja sitten on toki paljon pienempiäkin rekoja, mitä sitten on tuolla ympäri maakuntaa. Ja niitä ei oikeastaan ei ole ajateltu, että miten ne on maantieteellisesti rajattu, mutta ne jakopaikat on tiettyjä. Eli tavallaan sitten kuluttaja voi tulla kauempaakin, tai se voi olla vaikka kesälomamatkailija, joka siellä omalla mökkipaikkakunnallaan käy sitten reko-ostoksilla, että kun siihen ei tavallaan sitouduta niin, että pitäisi joka kerta tilata, voi tilata silloin kun haluaa. Ja kaikkiaan näitä on ympäri Suomea, semmoinen noin 200 rekoa, eli aika laajalle levinnyt. Mitä siellä sitten myydään ja mitä sieltä voi ostaa? Ihan laidasta laitaan. Et vaihtelee toki alueittainkin, että mitä on tarjolla, mutta kasviksia, perunoita, lihaa, lampaanlihaa ja naudanlihaa, ja tämmöistä ylämaankarjaa ja marjoja tietysti sesonkiaikaan tuoreena, mutta myös sitten niin kuin näin talvella niin säilöttyjä marjoja tai hilloja tai tämän tyyppisiä kalaa. Ihan niin kuin periaatteessa kaikkea leivonnaisia ja tämän tyyppisiäkin, että ihan kaiken tyyppistä. Ja jos täällä on tuottajia yleisössä, niin mikä olisi sun toive vaikka Seinäjoen rekorenkaaseen, että mitä sinne haluttaisiin ehdottomasti lisää? No kyllä niin kuin leipomotuotteita, niin siellä on muutama myyjä ja sitten on osa, jotka käy vähän niin kuin satunnaisemmin vaikka sesongin aikaa, joulua ja pääsiäistä tai juhannusta ennen, mutta niin leipäpuoli, kuitenkin kun ajattelee, että meillä on Suomessa tosi rikas leipäkulttuuri noin ylipäätään ja hyvin semmoinen alueellisia variaatioita, niin tietyllä tapaa niitä voisi olla siellä enempi. Kalaakin meillä on nykyään, että välillä oli niin kuin vähän taukoa, ettei niin ollut kalantoimittajia, mutta nyt on ihan ollut tuosta Lappajärveltä toistuvastikin, että melkein joka rekossa mukana, mutta toki kalakin on semmoinen, että välttämättä aina ei ole, että niin ymmärrän, ettei joka kerta pääse. Ja sitten jos niin kuin mitä on kuunnellut nyt näitä rekojen kokemuksia muualtakin Suomesta, niin kananmunat tuntuu olevan aika kriittinen tuote, että jos ei sitä ole rekossa, niin se on vähän hankalaa. Että niin se on, voisiko sanoa, tietynlainen sisäänheittotuote. Meidän justiin kysyä, että mikä on sitten
sun mielestä parasta, mitä Rekossa on tarjolla? No nyt varmaan saa aika pitkän listan luetella, mutta jos sieltä poimitaan muutamat jutut. Joo, no kyllä niin kuin, mitä nyt itsekin ostelee usein, niin on tämmöiset jogurtit ja viilit ja sitten tietysti kaikki perunat ja porkkanat, ne on tuoreita. Ja ne on niin kuin, tavallaan se, että voi olla jopa niin, että ne on maasta nostettu siinä päivänä, jos syksyä ajatellaan, että ne on niin kuin todella lyhyt se ketju, tai joidenkin vaikka persiliankin suhteen, niin voi olla, että aamulla leikataan ja illalla ollaan jo jakamassa. Eli se tuoreus ehkä siellä niin kuin ylipäätänsä nousee mun mielestä aika keskeisenä asiana. Ja sama se on tietysti niissä leivissäkin, että siellä on kuitenkin semmoisia, vaikka nyt sitten johonkin juureen leivottuja leipiä, mitä on ehkä vähän hankalampi löytää kaupasta, ainakaan kovin monipuolista. Ja tietysti yksi puoli on se, että siellä vaihtuu ne tuotteet, että tuottajat kokeilee, että minkä tyyppisiä uusia makuvariantteja voisi tehdä tai mistä kuluttajat tykkää ja näin poispäin, niin vaihtuvuuttakin on paljon. No siinä tuli ainakin kuluttajan näkövinkkelistä hyviä juttuja, tuoreus ja monipuolisuus ja uudet tuotteet. Mitkä on sitten ne suurimmat hyödyt, vähän ehkä sivusit sitäkin tuottajien puolesta? Miksi kannattaa lähteä Rekoon? No kyllä siinä varmaan niin kuin yhtenä on tämmöinen tietynlainen helppous, ja se, että sä voit niin kuin vapaasti valita, koska sä menet. Että jos ei sulla ole tuotteita, niin sun ei ole pakko sinne mennä tai laittaa itseäsi niin kuin niitä tuotteita tarjolle, vaan jos on esimerkiksi se sesonkin aika marjoilla, niin sä sitten myyt niitä sen syksyn tai alkusyksyn tai sitten juuresten osalta, niin huomasin tässä, että nyt juuri tai eilisessä Rekossa, missä jako oli, niin porkkanaviljelijä taisi mainita, että nyt alkaa olla viimeiset porkkanat, että se säilö, mikä on ollut, niin nyt sitten täytyy odottaa taas ensi syksyä, kun saadaan uudestaan. Että se on varmaan semmoinen yksi asia. Ja toisaalta, jos ajattelee niin kuin ihan tuottajien välisen yhteistyönkin kannalta, niin siellä nyt kohtaa sitten niitä muita samanlaisia. Eli pystyy keskustelemaan niistä, että miten muilla menee ja löytyisikö vaikka jotain yhteistyön paikkoja, semmoinen verkostoituminen. Ja jos palataan pikkasen siihen kuluttajanäkökulmaan, niin varmaan se asiakkaan kohtaaminen on yksi tärkeimmistä, mikä niin kuin tuottajat siinä, kun kasvokkain myyt niitä tuotteita, niin siinä niin kuin väkisinkin tulee se kontakti. Ja sitten toisaalta myös on niin kuin helppo kysyä, että mitä tykkäsit, kun ostit tätä nyt jo toisen tai kolmannen kerran. Tai sitten, että onko jotain toiveita sille, että minkälaisia tuotteita haluaisi. Että se suora asiakaspalaute ja kontakti on varmaan niin kuin yksi tosi tärkeä juttu. Ja hommahan toimii niin, että ennakkotilaus tehdään, jolloin tuottaja tuo tietyn määrän, jonka sitten kuluttaja ostaa, eikö näin? Joo, kyllä. Ja siinä mielessä tästä tulee tämmöinen kestävyydenkin näkökulma, mihin oikeastaan niin kuin tämä Reko kaikkiaan perustuukin. Että Reko-nimi tulee ruotsinkielisistä sanoista reell konsumtion, eli reilu kuluttaminen. Ja siinä tavallaan tämä ajatus, että tehdään sen verran kun tilataan, niin on siellä taustalla, ettei tule sitten semmoista hukkaa siinä mielessä, että niin sitten aina joskus, kun on joku vaikka pienempi erä jotakin tuotetta tarjolla, vaikka leivonnaisia, niin sittenhän sinne voi tulla se teksti, että nyt tilaus on täynnä, ei pystytä enempää ottamaan. Että se on tavallaan kuuluu myös siihen niin kuin toiminnan luonteeseen, että kuluttajatkin sen tietää, että no välttämättä ei joka kerta sitten saakkaan, jos ei ole riittävän nopea. Kerroit mistä Reko-nimi tulee, niin mikä on Rekon historia? Miten se on syntynyt? Sillä on jo yli 10 vuoden historia, eli se on itse asiassa hyvinkin lähellä keksitty. Tuolla Pedersöderäinen luomutuottaja Thomas Snellman kävi varmaan tuolla Ranskassa katsomassa vähän mallia, että miten siellä niin kuin tämmöinen suoramyyntitoiminta toimii, ja toi sen sitten ajatuksena tänne Suomeen ja jalosti sitä sitten vähän tähän Suomen oloihin. Eli siellä oli ehkä enemmän tämmöinen malli, että sitoudutaan sekä kuluttajan että tuottajan puolelta vaikka puoleksi vuodeksi tilaamaan tiettyjä asioita, mutta sitten, tai tiettyjä tuotteita, mutta sitten täällä Suomessa se meni tämmöiseksi vapaamuotoisemmaksi, mikä on kyllä toiminut tosi hyvin. Ja tämähän koko systeemi ja ne Reko-ryhmät ja Facebook-ryhmät, mitkä siellä toimii, niin ne perustuu täysin vapaaehtoisuuteen. Eli siellä on kyllä ylläpitäjiä ihan sitä varten, että kun esimerkiksi tuottajat haluaa siihen ryhmään liittyä, niin he kysyvät, että minkä tyyppisiä tuotteita, ja että se menee tavallaan sen Reko-ryhmän linjaan. Ja kuluttajat sinne pääsee kyllä ihan vapaasti liittymään.
mutta nämä ylläpitäjät ei saa siitä mitään korvausta ja Facebook on nyt ilmainen alusta onneksi, niin tavallaan ei myöskään se alustalla näkyminen niin ei maksa mitään. Et hyvin vahvasti tämmöinen vapaaehtoisuusmalli, millä toimitaan. No siinä ei makseta, mutta mitä sitten renkaiden ja tuotteiden hinnat, miten ne määräytyy? No jokainen tuottaja tietysti päättää sen, että millä hinnalla myy, ja kun myydään laadukkaita tuotteita, niin varmaan se sellainen, että myydään liian halvalla, niin ei ole niin kuin olennaista, eikä se ole se ajatuskaan tietysti, että hinnat on aika lailla varmaan niillä tuotteilla, joita kaupasta saa, niin samat hinnat kuin kaupassa, mutta sitten taas siellä on paljon sellaisia tuotteita, mitä siellä kaupassa ei ole, että niin tuottajat ei välttämättä pääse sinne kaupan tarjoamiin senkään takia, että heillä on esimerkiksi niin pieniä valmistuseriä, että eivät voi niin kuin, tavallaan pitäisi olla kaupassa vähän enemmän. Ja se on niin kuin siinä, että tässä kun nyt on vuosien varrella seurannut, niin jossain päin Suomea tuli esiin se, että eikö nämä pitäisi olla kaikki halvempaa täällä Rekossa. Mutta loppujen lopuksi niin se kysymys ei ole niin kuin noussut siellä. Et mä en ole nyt vuosiin kuullut kuitenkaan sitä keskustelua, että pitäisi olla niin kuin halvempaa, vaan siellä mennään se laatu edellä. Ja myöskin tietysti aika moni, joka Rekosta ostaa tai ylipäätänsä on niin kuin paikallisruuasta kiinnostunut, niin haluaa tukea sitä lähialueen tuottajaa ja sitä vahvistaa niin kuin sitä paikallisruoan asemaa. Ja tämä on tavallaan semmoinen helppo tapa tehdä hyvää lähelle niin sanotusti. No nyt saat raottaa vähän salaisuutta, että mikä on se suosion salaisuus sun mielestä? Kyllä mä oikeastaan sanoisin, että varmaan yksi tärkeimmistä on se kohtaaminen. Eli moneltakin kantilta ajateltuna. Että ihan se, että mä voin kuluttajana, kun menen sinne jonottamaan niitä tuotteita perälaatikosta tai peräkontista tai sitten pakettiauton takaa, niin siinä tulee helposti juteltua muille jonottajille, ja jos ei mistään muusta, niin sää on aina hyvä keskustelun aihe, koska keli on ollut kaikkea taivaan ja maan väliltä, että siellä on ukkossateen keskelläkin jonotettu. Ja sitten toisaalta se, että on tosi kiva tavata niitä tuottajia, että vaikka se kohtaaminen siinä jää aika lyhkäiseksi, että kun tuotteet ostetaan ja myydään, muutama sana vaihdetaan, ja kyllähän se lämmittää, kun siellä tuottaja sitten jo toteaa, että no niin, sieltä se Päivi taas tulee ja sulla onkin ollut nämä ostokset. Tai sitten jos ostaa jotain normaalista poikkeavaa, niin sitäkin saatetaan kommentoida, että aha, nyt pitikin olla tarkkana sun tilauksen kanssa. Että kyllä se tämmöinen vuorovaikutus, mikä siinä on, niin on varmaan yksi niin kuin niitä parhaita asioita. No mitä, jos ajatellaan, siirrytään sinun henkilökohtaiseen kokemukseen, niin mitä Reko on tuonut sun elämään ja miten se vaikuttaa arkeen? No Seinäjoella on Reko nyt ollut vuodesta 15, eli 10 vuotta, ja mä oon melkein joka jaossa ollut mukana, eli aina tilannut sieltä jotain. Ja kyllä se on niin kuin innostanut kokeilemaan uusia tuotteita. Mieleen nyt ainakin tulee semmoinen, että tilasin muutama vuosi takaperin lehtikaalia, mitä epäilen, että en olisi välttämättä kaupasta tullut kattoneeksikaan. Että olin toki TV:ssä nähnyt tuotteen, mutta en ollut sitä itse testannut. Sitten se oli helppo, kun siellä näki, että no nyt täällä on tämmöistä ja muut on tilannut sitä. Siinäkin on tietty yksi pointti, että sieltä näkee, että mitä muut tilaa, niin sitten saattaa olla semmoinenkin, että katsoo, että miksi täällä on nyt näin paljon tällä tuotteella tilaukset, mitä kaikkea sillä nyt oikeasti onkaan. Ja sitten rupeaa, että no mäkin voisin kokeilla ja näin poispäin. Että semmoista kokeilujuttua. Ja tämmöisenä tietysti, kun on täällä Kuivanmaan kasvattina, niin kyllä niin kuin ahvenfileet on semmoinen, mikä on niin kuin oikein itselle luksusruokaa. Että niitä on sieltä ostanut. Nyt kun on kuultu, miten Reko on syntynyt ja miten Reko toimii, niin käydään vielä sellainen step by step. Nyt kaikki innostuneet kuulijat tietää, että kun he haluaa Rekoon mukaan, niin miten se homma toimii? Miten sinne pääsee? No, se toimii siellä Facebookissa, eli sinne täytyy ryhmään liittyä. Mistä löytyy se oma ryhmä? Joo, se oma ryhmä löytyy Aitoja makuja sivuilta. Et me ollaan sinne koottu kaikki Reko-ryhmät, jotka on Suomessa toimii, eli sieltä löytyy sitten linkki kartalta, että mihin pitää mennä. Ja itse asiassa vaikka ei olisi Facebookissa, niin se yleensä semmoinen yleistieto siitä Reko-ryhmän toiminnasta näkyy avoimesti sitten kaikille.
Ja jos Facebookissa on, niin kuluttajana voi vaan sinne liittyä ja tuottajana laitetaan viesti sinne ylläpitoon, niin siitä se sitten lähtee etenemään. Ja toisaalta jos vaan niin kuin jää nyt miettimään, että no mikähän tämä nyt on ja miten tämän kanssa nyt voisi tehdä, että miten etenisin tai onkohan tämä mun juttu, niin sinne rekojakoon voi tulla ihan paikan päälle katsomaan. Että kun käy sieltä sivuilta katsomassa, että milloin se jako on, niin tulee sinne kurkkaamaan, mistä on kyse. Ja sitten jos ei sinne Facebookista halua tilata, niin monella tuottajalla on kyllä sitten niitä väyliä, miten muuten voi tilata ja silti se voi siellä rekojaossa tapahtua se varsinainen myyntitapahtuma. Eli kannattaa olla aktiivinen ja kysellä. Ja vielä aikataulun puolesta, jos ajatellaan, otetaan esimerkiksi vaikka paikallinen Seinäjoen reko, niin mihin mennessä pitää tilaukset olla ja mikä se oli se tavallaan kantapäivä sille? Oliko joku tietty viikonpäivä? Joo. Täällä se on perjantaisin ja nyt meillä oli tosiaan eilen ja se on 2 viikon välein, niin se taitaa nyt sitten olla ystävänpäivä seuraava. Eli aina joka toinen viikko ja näin talvisin se on 16.30–17 ja sitten mitä lähemmäs kesää mennään, niin sitten se on tunnin eli 4–5. Ja yleensä tilaukset avautuu ylläpitäjän toimesta siten, että sinne tulee ilmoitus, että nyt seuraava jakopäivä on se ja se. Ja sen jälkeen ne tuottajat rupeaa omalla tahdillaan laittamaan sinne ilmoituksia, että mitä on tarjolla. Ja myöskin siihen ilmoitukseen sen, että mihin päivään mennessä pitää tilaukset tehdä. Että osalla on jopa samana päivänä vielä ehtii, mutta sitten osalla on ihan ymmärrettävästi vaikka joku jogurtti tai viili, niin ei sitä tehdä niin kuin hetkessä tai oteta sitä määrää mukaan, jos sitä tuleekin enemmän, niin sitten siellä on joku deadline tarkempi, että pitää olla tiettyyn hetkeen mennessä tilaukset tehtynä. Kiitos Päivi mahtavasta infopaketista. Nyt kaikki tietää, mikä on reko, niin kipin kapin mukaan renkaaseen. Näin juuri.